eteenpäin, varpaat kohti kattoa. Venytys voi tuntua myös siellä takareidessä, niin siitä älä hämäänny. Lähdet ihan rauhassa vaan tavoittelemaan sieltä etumaisilla varpaita. Sä voit vaikka käsillä kurkottaa ja vähän kiskoa niitä varpaita vielä sinne ylöspäin. Noin, sit taas oikaise ylävartalo pystyy. Sama jalka. Koko ajan sama jalka. Vähän nappaset sieltä varpaista kiinni, jos vaan yltät sinne. Jos et yltä, niin ei haittaa. Taivutat just sen verran, mitä pystyt. Hyvä. Ja vielä. Taas taivutat. Ja jos siellä tuntuu siellä jalan takaosassa venytystä, niin se on siis hyvä asia. Venytys tuntuu aina siellä, missä se kaikkein voimakkain lihaskiristys sulla on. Kerran vielä, sen jälkeen vaihdetaan toinen jalka.